moikka! Päätettiin pitkästä aikaa nyt tehdä tänne YouTubeen video. Ja se on vähän niinku, no ei se mikään vähän niinku, vaan on hotelliesittely tästä Siam Baysore Resort Pattaya. Iltaisin sammutuspurmi. On vähän, että minkälainen hotelli tämä on. Eli tää Siam Baysore, me ollaan täällä nyt toista kertaa. Me ollaan 2017 oltu täällä aikaisemminkin, että tiedettiin vähän mihin tullaan. Ja tää on tämmönen resortti tossa niinku Walking Streetin ja Second Roundin välissä. Niin, siis tää on sillä lailla poikkeuksellinen hotelli, että tää on aivan Pattayan ytimessä, joka on iso vilkas kaupunki, ja silti tää on resortti. Täällä on valtavat tilukset. Me ei itse asiassa tällä kertaa käyty kertaakaan tuolla niinku siellä rannan uima-altaalla, että oltiin tuossa viereisellä altaalla. Valtavat tilukset, tää on niinku tosi pitkä alue, kun tää käveleekin läpi, että on tenniskenttiä ja kuntosalia ja kahdessa, niinku, tuolla on niinku siellä, missä on se päärakennus, niin siellä on myös hotellihuoneita ja todennäköisesti ne asukkaat käyttää enemmän just sitä toista allasaluetta, mikä on siellä. Sitten tuossa menee semmonen joku poja, en tiedä mikä kanaali se onkaan, niin sieltä on silta sen yli ja sitten tullaan tälle puolelle, missä mekin ollaan. Täällä on aika paljon näitä kämppiä. Nämä on tosi kivoja nämä huoneet. Eli on tilavat, on parvekkeet kaikissa.
taitaa olla. Joo. Vaikka oikeasti on ihan tämmönen jungle view. No on kyllä. Aikamoisia viidakkoääniä täältä kuuluu. Kyllä. Apinat vaan puuttuu. No niin, täällä metsässä ei apinat huutele tai mitkään muutkaan linnut kraaku. Mutta tää oli nyt meidän kokemus Siam Baysore hotellista Pattajalta. Jos sulle heräsi jotain tarkentavia lisäkysymyksiä tai muuta kommentoitavaa, niin sinne alle voi kommentoida. Ei mitään. Kiitos, että katsoit.